Moi! Mä oon Jaana Akiola ja mä työskentelen suunnittelijana Laureassa, opiskeluhyvinvoinnin ja ohjauksen tiimissä. Mä oon aloittanut Laureassa 2013 Leppävaaran kampuksella korkeakouluassistenttina silloin. Ja silloin mä tein kampuksen vähän niin kuin HR-assarina töitä ja sitten oli tapahtumia ja vähän kampuksen taloutta ja kaikenlaista assarin hommaa oikeastaan. Sen jälkeen mä oon toiminut opintopäällikköjen rinnalla valintakokeita koordinoimassa, kouluttanut opiskelijatuutoreita ja ollut orientaatioita suunnittelemassa Leppävaaran kampusta. Ja myös aika alusta lähtien Laurean opiskeluhyvinvointityössä mukana. No mun tyypillinen työpäivä olisi varmaan sellainen, että siinä olisi joko opiskelijatuutorien kouluttamista tai mä vedän sellaisia hyvinvointiryhmiä opintopsykologien kanssa. Sitten siinä olisi kokouksia, tiimikokouksia ja toivottavasti aina myös sitä keskittynyttä niin kuin omaa työskentelyaikaa, että ehtii myös niin kuin keskittyneesti tehdä töitä eteenpäin. Mukava muisto mun työssä on, tai oikeastaan puolivuosittain toistuva asia, minkä mä sanonkin opiskelijatuutoreille, että se on parasta päästä haastattelemaan heitä, että miten heidän oma orientaatio ja oma opiskelun aloitus toimi. Niin se on ollut tällainen paikka, missä mä saan ihan niin tietyllä tavalla epäsuoraa palautetta omasta työstäni, niin se on aina tosi kiva kuulla, että miten milläkin ryhmällä on mennyt ja sit sä vähän tiedät niinku taustoja, että miksi jotain asioita on tehty tietyllä tavalla ja sit ehkä pääsee kertomaankin opiskelijoille, että miksi jotain on tehty niin kuin on tehty. Onnistumisia työssä. No oikeastaan mä sytyn kaikesta sellaisesta, missä opiskelijaryhmä saadaan hyvin toimimaan keskenään. Että ryhmien ja opetuksen vetämisestä silloin, kun saadaan opiskelijat oikeasti keskustelemaan toistensa kanssa keskenään. Me ollaan opittu siitä paljon nyt etäopiskelun aikana ja se ei todellakaan aina onnistu, mutta silloin kun se onnistuu, niin se on todella hienoa. No, laurealaisuus merkkaa mulle sitä, että ikinä ei ole tarvinnut miettiä, että mikä on tämän työn tarkoitus. Että me tehdään todella tärkeää työtä, kun me koulutetaan nuoria ja vähän vanhempiakin opiskelijoita työelämään. Että se on ehkä sellainen, mikä on vaikka verrattuna kavereihin, missä he työskentelee, niin ainakin on aina selkeä, että motivaatio tässä työn takana on selvä ja se on hyvä. Ja pidän siitä. Mä oon valtavan iloinen tästä palkinnosta ja silloin kun rehtorin assari soitti mulle aamulla, niin olin kyllä aivan otettu ja nöyrä tämän tunnustuksen edessä. Ja oon tosiaan tehnyt tosi paljon yhteistyötä opiskelijakunnan kanssa ja ollut sellaisissa tehtävissä, missä se siihen luontaisesti kuuluu ja mielestäni aina aika positiivisesti suhtautunut opiskelijakuntaan ja heidän tekemisiin ja siellä kertyvään osaamiseen, mitä opiskelijat saa. Tää oli ehkä aika vaikea miettiä, että mikä on siivittänyt onnistumiseen, mutta ehkä jotenkin sellainen oma oppi, että on aika kärsimätön luonne ja sen aina sit huomaa, jos menee jossain asiassa liian nopeasti eteenpäin, että se tietyllä tavalla hitaus, millä iso laiva kääntyy ja joissain asioissa on ihan hyvä ottaa happea ennen kuin se lopullinen ratkaisu tehdään. Mä haluaisin, että seuraava onnistuja mainitsisi jonkun sellaisen asian, jonka kokee, että Laureassa on niin kuin harpattu eteenpäin jossain toiminnassa tai jollain alueella ja sitten ehkä miettiä, että mikä se kriittinen menestystekijä siinä on ollut, että tähän ollaan päästy. Kiitos.